Mitä sä sanot? Te ette tietenkään, perkele. Te pysytte sen perässä, ettekö te saatana kadota sitä. Voi vittu. Jos sä mokaat tänne, mä tapan sun. Ja sanot niille saatana invalideille sama viesti. Voi vittu. No niin, hei. Älä! Mistä sä tulet? Äkkiäkin! Tässä ollaan, vai. Nyt äkki! Äkki! Sä tiedät! Ai yvettäkö sä olitkaan? Jaa! No niin. Nyt on kuule sellainen juttu, että sä oot tullut tänne mun asuntoon varkaisille. Sä olet tullut tuolta vintin kautta, katon kautta ja pitkin noita hormeja. Ja sitten sä tulet tänne naamiot päälle ja muuta. Ja sitten sä viet mun timantit. Sä viet eläkeläisen timantit. Hei, mut sitten tapahtuu tässä jutussa köön. Musta tulee beto. Jekyli. Joudut kärsimään. Levitellä antees. Mä tulen. Nyt lähti. Yvette. Rakas. Mä